Moi vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me ollaan Cliffankaa stadissa. Ja meillä on tosiaan tänään kiekkoja mukana, meillä on kori mukana. Ja tässä on homman nimi tänään. Kysellään jengiltä, näytetään kylttiä. Jos jengi saa sisään, niin annetaan rahaa niille. Ja ei mitään, lähdetään kattoo, saaks jengi näitä koreja sisään. Let's go, korei sisään. Please. Joku please. Lähdetään työstä. Olisiko tää viiva? Heitä korja voita, mitä? Katsotaan. Eka oli 20. Tokalla yrityksellä 10. Ilmasta rahaa. Ei tarvitse heittää koria. Onko ennen heittänyt? Oon mä pari kertaa. Ammattilaisia otteet löytyy. On heittänyt ennen. Oi, se oli huono. Tuo heittää 20, jos ei nyt tekaisi. Heti löytyi innokkaan, no niin. Kyllä ei jää ennen heittänyt. Heiti eilen huolari. Ai että, no niin. Sieltä lähtee. Joo, nyt huomaa jälkeistä. Tää menee, mä koollaan ykkösen sisään. Oho. Kato, tää on kyllä vähän kaukaa vielä. Hei, kiitos. Siin. Nyt on World Vision. Jos menee, niin meneekö hyvä tekeväisyyteen? No niin, loistavaa. Joo, siitä. Lastensuojelu menee 20. Oh, ui, hyvä, nyt oli lähellä. Ai nyt reppu lähti, nyt on tryhard. Hyvä yritys. Hyvä yritys. Pitäisikö ottaa metri lähemmäs koriin? Voidaan ottaa lähemmäs. Tää on yllättävän vaikea. Katsotaan pystyks basua. Okei. Okay. Mä testaan yhden kiekko. Annat 20 itelles. Ei se sen vaikeampaa ollut legit ykkösellä mitään. Ei se ollut sen vaikeampaa. Noin, anna 20 itelles. Joo, mä otan tossa noin. Yeah, yeah, yes, yeah, of course. Now we took it 1 meter closer. Okay. Yeah, yeah. Oh, that was close one. Almost. Good try, good try. Nice try, nice try. Oi, oh, ei ollut kaukana. Tää menee. Lähellä on. Tän jälkeen. Tää ja heittää sisään, mä tiiän tää. Niin. Kato. Ei ollut kaukana. Kato. Ai. Melkein, ei mitään. Toisella yrityksellä saa vielä 10 €. No niin, ei. Siis mä en tiedä, että Helsingissä on näin innokas porukka. Mä oon tottunut kuvailla jossain julkisuudessa jotain juttuja, niin kukaan ei lähde messiin, vaan Helsingissä kaikki tulee jonosta. Jep, jep, niin. Legit. Jono pystys. Siis laittaa taulu piiloon tyyli hetkeksi. I'm master. Your master. Arto. Mä oon kouluttanut Arton tähän. Arto hoitaa. Ai ei. Ei kaukana. Ei kaukana, vähän ylemmässä osi. Ai ai ai, hyvä yritys, hyvä yritys. Ensi kerralla. Klikki. Ei saa yrittää toista kertaa. Äästä, puolittakaa voittaa. Eikö teillä ole sen verran pyrkää? Ei oo. No, jos se alkaa uhomaan, niin pakko antaa. Jos jompikumpi menee, saat vitosen. Vähän korkeampi. Huono tuuli. Lähellä. Täytyy jostain kohtaa, että vielä menee lastensuojeluun. Niin. Tää se on. Tää on se äijä. Oh, shit. Oho, en saanut kiinni. Okei! Okay. Almost! That's close. So close. Kyllä siis kohta alkaa menemään. Mä sanoin, että seuraava uppoa. Nyt on ollut niin lähellä monta. Ja seuraava uppoa. Jengi. Muistakaa tässä välissä muuten käydä seuraamaan meitä molempia. Kaikki somet deskistä löytyy. Siis todellakin. Siis jengi halutaan rahaa. Jengi chase saa pahasti bagia tänään. Kyllä me saadaan annettua vielä. Kyllä vielä. Oh, I get money. Yes. You don't have to pay. I thought like we have to pay for doing no, this. No. If you hit it with one try, it's 20 euros for you. And second try, 10 euros for you. Okay. Ooh. Almost. Oh yeah, that was close. That was like the closest one. That was closest one. Onko päivä ensimmäinen koori tänään? Nyt on ammattilainen. Siis nyt. Olisiko tää hyvä? No. Tää menee sisään, kattokaa. On varmaa ote. Ja se on... Ui. Vähän korkeampia se on siinä. Tää on... Kyllä! Ei. Hyvä Yri oli. This is the one. Professional.
Sama jätkä vieläkin tuolla kärkkymässä. Toi Juuli, ei se mennyt. Nyt oli lähin. Toi oli oikeesti lähin. Siis jengi kattelee täällä ympäri ja katsoo vähän tekniikkaa ja nyt ne koko ajan kehittyy. En katsoa mitä sitä heitetään ja sit ne tulee itse koittaa sen jälkeen. Tää yksi pappa alkoi valittaa, tultiin puoli metriä eteenpäin, kun se halusi sitä rahaa. Tasa-arvo, tasa-arvo. Yeah, of course. Ja päivä ensimmäinen. Päivä ensimmäiset rahat. Isi tuli näyttää. Isi tuli näyttää kuin homma. Siinä on 5. Kiitos. Onneksi olkaa. You're welcome. Hienoa. Poika reeniä vaan. Poika ei saanut sisään, niin faija tuli näyttää. Almost. Oh, good try. Nice try. Good try. Nyt vaihdetaan paikkaa, niin ei tule videolle koko ajan tää sama paikka. Jaksat mä kantaa tän tästä vaan tälleen? Joo, jaksat. Mäkin voin, jos se jaksa. Joo, Basu on vahva. Basu painaa näin kovin hommiin, niin antakaa nyt yksi like ees. Yksi tilaus ja like. Basu on tän videon jälkeen köyhä ja ihan loppu. Mulla on tässä aikaa kyllä. Joo, ei meillä ole mihinkään hätä. Free money. Ja sieltä tulee seuraava yrittäjä. Ai saa kyllä, hei. Nyt lähti ihan mitä sit on. Tää menee. Kato! Kyllä! Okei, vitun kova! Vitun kova! Ja kymppi jakaa. Ja sieltä. Päivän toinen heitto kore. Kiitos paljon. Ole hyvä. Mitä tulee siis näkyviin? YouTube-kanavalle Basu. Tästä punaisesta pitää vissiin painaa ja kello noin. Niin joo, äijä tietää. Äijä tietää nää. Loistava tuli. Kiitti äijälle. Ai mikä, onks ykkösen sisään? Joo. Ai ai. Ai. Joo, tää anteeks. Ei oo, poista toi, poista toi. Noniin. On ennenkin heittänyt. Kato. Ui, melkein. Aa, ei, toi oli niin lähellä, ei mitään. Hyvä yritys. Kaksi hyvää yritys. Uusi paikka, uudet kujat. Ei tän helpompaa rahaa saa. Haluatko ajatella heittää? Ilmasta rahaa. Ilmasta rahaa. Näitä mä oon nähnyt netissä. Ai oot nähnyt? Mitä siis ykkösellä 20, kakkosella 10. Kaks on tänään heittänyt vasta kore. Puhtaus on mennyt. Käytännössä. Ei ollut kaukana. Ei. Tää menee. Kato. Kyllä! Vitun kova. Piste siihen. 10 € äijällä. Ilmasta rahaa. Miten teillä on varaa tällaiseen? No, Basu. Nää on näitä hommia. Varaa. Moro. Haluatko koittaa? Joo, mä voisin heittää sisään. Hyvä yri. Ei ollut kaukana. Oh, melkein. Hyvä yritys. Kato. Ei, miten hyvää. No niin, nyt on ammattilainen. Kato. Kato. Ei, mitä? Kui hyvä heitto, mitä? Joo, ennenkin pelannut vähän. Ekalla, pisti molemmat. Kiitos. No niin. Kato. Ykkösen sisään. Ei mitään. Siitä. Ole hyvä. Aika kova. Aika kova. Huh, huh. Siis meillä on nyt alkaa... Paljon sulla on rahaa enää? Katsotaan. Ja nöyrästi kaveri kävelee pois paikalta. Almost. Ole hyvä. Kiitos, hyvä. Haluatko koittaa? Haluatko koittaa heittää koren? Jos saat sisään, sä voitat rahaa. Ei tarvi maksaa itse mitään. Varokaa ihmisiä vai joo? Oh. Ei ollut hirveän kaukana. Sulla on vielä toinen yritys. Anna. No. Molemmilla on vielä yksi yritys. Oi, laittaa sisään. Toinen vielä. Ai, ai, ai. 10 €, mutta... Onks sulla... Mulla ei oo enää kuin 20 seteleitä.
Mä annan sulle 20, siinä on 10 euroa molemmilla. Joo, karkkirahaa. Olkaa hyvä. No. Päivä on hyvä teko tehty. Toi oli päivä. Tää videon lopetus pitää nyt kuvata täällä parkkihallissa, koska se vähän unohtuu tuolla ylhäällä kuvata. Mutta tota noin, niin 3000 likeä tähän videoon, niin tota... Tehdään joku toinen, ei Fribakori vaan jollain toiselle. Voi olla koripallokori tai joku... Kommentoikaa ihmiset tuolla alas, että mitä meidän pitäisi seuraavaksi tehdä. 3000 tykkäys tehdä se uudestaan, joten tykätkää videosta. Niin... Muistatella kanava, seuraa Cliffa joka paikassa, seuraa Meitsi joka paikassa. Joo. Ja tänään oli hyvä video. Oli piru hyvä video. Parempi mitä mä oon koskaan tehnyt. Ei mitään. Nähdään seuraavassa videossa. Nähdään. Moro.